Alkuun tiedotus. Hei! Ostin Osmo Action 4 kameran Fotoformasta ja oon tyytyväinen. Se on tämän kuun loppuun tarjouksessa. Moi! Hei, hei, hei. Nyt on sitten perjantai ja kello varmaan jo lähentelee 4:30. No nyt ensimmäisen kerran kokeilen kuvata tällä, kokeillaan kuvata nyt tällä Osmo Actionilla tätä videota. En ole tällä viikolla kerinyt paljon muuta kuin näpelöimään ja opettelemaan noita nuppia. Ja mä tänään vähän kokeilin ja ensimmäiset videot mitä mä tällä kuvasin, niin ne ei kyllä ollut mistään kotoisin. Mutta katsotaanpa nyt, onnistuuko se paremmin. Päästään heti tähän hämäräkuvaamiseen. Aha. Täällähän ei ollut tuota virta-alaa, eli pitää ottaa täältä virta-alaa tuollainen. Mä oon ollut tunnin lämmityksessä. Saa nähdä mitä se tuumaa. Virta sitten tuli. Mä yritin tässä laittaa tähän Röden mikkiä kytkiä tähän nyt heti ensimmäiselle reissulle, mutta mä en saanut sitä vielä oikein toimimaan. Ja pitää pikkuisen selvittää, että mikä siinä on vikana. Ja nythän mä kuvaan 4K:ta. 25 on kuvataajuus. Mä vähän kuvasin siinä ennemminkin, niin siihen tuli jotakin ihme vikaa siihen kuvahan, niin saa nähdä nyt, onko tämä kamera rikki vai oliko siinä vaan jotakin asennuksia. Perjantai. Voiton tällä viikonloppuna saada jotakin videota aikaiseksi. Nyt tänne ensin. Elikkä täällä ollaan. Joo. Tässä on tällainen kulmarauta. Tästä on tarkoitus tulla mikrofonin kannatin tälle Osmolle. Kun tässä nyt ei ole vielä sitä Small Rig kehystä tullut. Pitää kehittää jotakin korvaavia toimenpiteitä.
Saankohan me tuohon kouralle reiän? Noin. Ai, se oli lämmin, se oli lämmin. Siinä on vielä lämpöisempi. Ai, se on suorastaan kuuma. No niin, nyt. Kaikki tehtävät. Tämä. Pitää varmaankin kokeilla tätä ja muuttaa, jos se ei ole hyvä. Nyt me poistutaan täältä. Olen tosiaan pääasiassa tutustunut näiden kameroiden valikkoihin ja käyttöjuttuihin vasta. Yhtäkään videota mä en ole tästä. Yhtäkään videota en ole vielä laittanut tämän kameran tästä kamerasta koneelle, että mä en ole kattonut. Eli tämä on ensimmäiset videot, mitä jää elämään. Näissä kameroiden käytössä on aika suuria eroja, eikä voi sanoa ollenkaan, että toinen on toistensa joka suhteessa paremmin. Molemmista löytyy hyviä ja huonoja puolia. Ja todennäköisesti, kun ääni ei kuulu, mutta katsotaan mitähän tätä kuvaa.
Nyt on 20. päivä tammikuuta ja yli 20 astetta on nytkin pakko. Tämä päivä ja eilinen päivä on nyt taas noissa valokuvaushommissa. No nyt pitää koittaa tehdä jotakin muutakin välillä. Mennään katsomaan, jos saa taas siemeniä tuolta itävyysnäytettävää. Täällä olisi pitänyt jonkun siivota. Mutta. Katsotaanhan ne. Joo. Täällä on vähän rypsiä ja kähän kolmonen. Tässä on ilmeisesti jotakin ohrasiementä. Jotta otettu niin kuin varoksi. Jos sattuu, että sen saisi itävää. Ja tämä on tuo siilo. 3. Tämä on ilmeisesti jotakin. Tämä on Vanteksia. Siinä. Tämä on nyt sellainen juttu, että mä oon yleensä ottanut itse idättänyt. Nyt on kyllä sellainen juttu, että jos näistä rupeaa siementä näistä viimevuotisista ottamahan, niin eli jos näistä viimevuotisista meinaa siementä ottaa, niin nyt pitää kyllä lähettää ne oikein jonkun virallisempaan paikkaan tutkittavaksi, koska nämä ei ole nyt oikein hyviä. Vihriä on. Se oli 4. Tässä on 6. Tämä on nyt niin kuin oikein hyvän näköistä. Tämä on sitä Augustia. Auki. No. Tämä on numero 8. Jumala kun mikä.
täällä onkin vähän tuolla alempana. Puuttuuko tällä? Niin se pitäisi saada tuo jatkuvasti auki. Otetaan tätä ylivuotista meliusta nyt ensiksi tähän. Se on hienoa. Eikä tätä. Tämä on hienoa. Yes. Ja se laitetaan. Mutta tätä ei nyt sitten saa tästä pidennettyä. No, tuolla on vain vähän tai kauraa. Me ei nyt saa sitä tuosta. Tuo ei suostu pitenemähän tuo mun varsi. Mutta se on ylivuotista kauraa. Se on ylivuotista kauraa ja se kyllä pitäisi. Semmoinen jätetään pois tuosta laskusta. Sammutetaan valoja, sammutetaan valoja. Joo. Niin. Semmosta. Mä eilen askartelin tällaisen raudan siinä videolla. Eli nyt kun me laitamme tämän tänne, niin me voidaan laittaa tämä tähän. Eli nyt meillä on mikrofoni kiinni tässä varressa. Ja tämä oli yksinkertainen ja pätevä systeemi, millä sai tämän tähän, kun ei tässä kamerassa ei ole sitä kehystä. Mä oon tilannut tähän sellaisen Small Rig metallisen kehyksen. Niinä on paikka mikrofonille, ja taisi olla toinenkin. Ja mikä tärkeintä, täällä on luukku, että sen kehyksen ollessa paikalla pystyy vaihtamaan akun ja muistikortin. Se on ehdottoman tärkeä. Niitä on toiset sellaisia, että ne pitää ottaa aina se kamera pois sieltä, koska niissä ei ole sitä luukkua täällä. Ja tämänkin pitäisi mahtumaan siihen olemaan paikallaan, mutta kun nyt ei ole sitä kehystä, niin pitää kuvailla nyt sitten tällä systeemillä.